Ja iltaa minunkin puolestani kaikille ja kiitos kutsusta tänne Kangasniemelle. Minä edustan Tuulivoima kansalaisyhdistystä, joka perustettiin vuonna 2012 tuulivoiman vaikutuspiiriin joutuvien kansalaisten yhdyssiteeksi. Joten meillä on jo yli 14 vuoden kokemus tuulivoiman vaikutuksista nimenomaan kansalaisen näkökulmasta. Ja minulla on tänä iltana aiheena asukasnäkökulma uusiutuvan energian hankkeisiin. Eli se, että mikä tuulivoimassa mättää asukkaiden näkökulmasta. Perusongelmanahan meillä on koko maassa se, että niillä, joiden elämään tuulivoima eniten vaikuttaa, on yleensä vähiten sananvaltaa hankkeiden toteutumiseen. Ja he myös usein hyötyy tuulivoimasta kaikista vähiten. Kunnan pitäisi tietenkin olla ensisijaisesti kuntalaisia varten, mutta tuulivoimahankkeessa syntyy väistämättä käytännön asetelma, jossa toisella puolella on kunta ja tuulivoimatoimijat ja toisella puolella asukkaat. Kunnathan on tuulivoimahankkeessa eräällä tavalla myös asianosaisen asemassa taloudellisten hyötyjen saajana. Kuntapäättäjien ja asukkaiden välinen suora keskusteluyhteys puuttuu tuulivoima-asioissa. Tuulivoimatilaisuuksissa asukkaat pääsevät yleensä keskustelemaan tuulivoimayhtiön konsulttien ja ely-keskuksen virkailijoiden kanssa. Kuntapäättäjät taas keskustelee omissa tilaisuuksissaan tuulivoimayhtiön edustajien ja konsulttien kanssa. Ja näihin tilaisuuksiin ei yleensä asukkaiden edustajia oteta vastaan. Jos asukkaat järjestää omia tilaisuuksia, niin yleensä kuntapäättäjät sitten ei taas niihin osallistu. Vaikka asukkaita virallisissa päätösprosesseissa kuullaan, niin useinkaan heitä ei oikeasti kuunnella. Tuulivoimahankkeet sijoitetaan mielellään kuntien reunoille, kauas keskustoista syrjäkylille, ja niiden asukkaille syntyy vahva mielikuva, että heistä ei välitetä. Tuulivoiman yleinen hyväksyttävyys on Suomessa vielä melko korkealla, mutta hankkeiden suunnittelun yhteydessä tehtävien asukaskyselyjen mukaan paikallinen vastustus on usein hyvinkin suurta, mutta näillä tuloksilla ei välttämättä ole juuri vaikutusta tuulivoimapäätöksissä. Tutkimusten mukaan tuulivoimalat hyväksytään sitä paremmin, mitä etämällä ne on, ja sen takia tuulivoiman kannatus on yleensä suurinta Etelä-Suomen suurissa kaupungeissa. Tuulivoiman hyväksyttävyyttä koskevissa selvityksissä ja julkisessa keskustelussa keskitytään yleensä miettimään keinoja, joiden avulla ihmiset saataisiin hyväksymään tuulivoimalat lähelleen. Mutta ainoa kestävä tapa olisi kuitenkin tuulivoimahaittojen avoin tunnustaminen ja ryhtyminen tehokkaisiin toimenpiteisiin niiden ehkäisemiseksi. Taloudelliset seikat ratkaisee ihan liikaa tuulivoimapäätöksissä. Suomessahan juuri nimenomaan kunnat on valjastettu tuulivoimaloiden kiinteistöverojen erikoisasemalla varmistamaan Suomen tuulivoimatavoitteiden toteutuminen. Mutta kuntien vahva taloudellinen intressi johtaa helposti siihen, että ympäristövaikutukset ja haitat jää liian vähälle huomiolle tai jopa sivuutetaan kokonaan. Ahneus viisaankin villittää, sanoi vanha luhalankalainen sanonlasku osuvasti. Kunnilla on kaavoitusmonopolista turvin yksinoikeus päättää tuulivoimaloiden sijoittamisesta alueelleen. Se tarkoittaa sitä, että lainsäätäjä on jättänyt myös vastuun tuulivoimasta aiheutuvien haittojen ehkäisemisestä ja syntyvien haittojen vuoksi tarvittavista toimenpiteistä kokonaan kuntapäättäjän harteille. Kuntapäättäjät ei usein näytä riittävästi tiedostamaan tätä vastuutaan tehtävien tuulivoimapäätösten seurauksista. Tuulivoimaa koskeva sääntely on heikkoa ja sitä koskevaa erityissääntelyä ei juurikaan ole. Ja kaavoitusta koskevat yleiset säädökset on väliä ja antaa paljon tilaa tapauskohtaiselle harkinnalle. Kunnilla onkin hyvin laaja päätösvalta siinä, että millä tavalla tuulivoimalat kuntaan sijoitetaan ja miten suuret haitat niiden toiminnasta hyväksytään. Laki ei suojaa asukkaita riittävästi tuulivoimaloiden toiminnasta aiheutuvilta haitoilta. Laki velvoittaa kyllä selvittämään hankkeen vaikutukset kaavoituksen yhteydessä, mutta ei suoraan kiellä merkittävienkään haittojen aiheuttamista. Kaavoitusta koskevat säädökset on ylimalkaisia ja tulkinnanvaraisia. Kaavaa laadittaessa vaikutuksia on selvitettävä tarpeellisessa määrin ja lisäksi on otettava huomioon
muun muassa mahdollisuus turvalliseen ja terveelliseen elinympäristöön, ympäristöhaittojen vähentäminen ja luonnonarvojen vaaliminen. Kaava ei saisi aiheuttaa kenellekään kohtuutonta haittaa. Ja tuulivoimaloidenkin tulisi sopeutua maisemaan ja ympäristöön. Laissa ei kuitenkaan määritellä, että minkälaiset selvitykset on riittäviä ja mitä tämä huomioon ottaminen tarkoittaa. Se jää kunnan arvioitavaksi. Ja seurauksena onkin se, että tuulivoimaselvityksissä esille tulevista merkittävistäkin haitoista huolimatta hankkeet yleensä etenee. Tuomioistuimen puuttuu harvoin itse kaavan sisältöön. Kaavat kaatuu lähinnä vain menettelyvirheisiin, mutta harvoin odotettavissa oleviin haittoihin. Asutuksen kannalta merkittävin haitta on tuulivoimalan melu. Aika monissa kunnissa onkin otettu käyttöön tuulivoimakaavoituksissa sovellettavia kiinteitä vähimmäisetäisyyksiä asutukseen. Mutta sitten jos tällaista päätöstä ei ole kunnassa tehty, niin sitten tarvittava etäisyys ratkaistaan tuulivoimayhtiön esittämän melumallinnuksen perusteella. Melumallinnusten mukaan yleensä semmoinen 800 metriä riittää, mutta käytännön kokemusten mukaan se ei missään tapauksessa ole riittävä estämään meluhaittoja ainakaan kaikissa olosuhteissa. Melumallinnusohjeistus on vuodelta 2014 ja se alkaa olla jo vanhentunut ja siihen jäi jo laatimishetkellä puutteita. Tulosten raportoinnissa käytettävä A-painotus soveltuu huonosti tuulivoimameluun, koska se aliarvioi matalia taajuuksia, jotka sitten kuitenkin koetaan siksi häiritsevämmäksi osuudeksi tuulivoimamelussa. Tuulivoimamelun sykkivää luonnetta ja niin sanottua amplitudimodulaatio ei myöskään huomioida, vaikka se tutkimusten perusteella tiedetään olevan merkittävin tuulivoiman häiritsevyyttä lisäävä ominaisuus. Nykyisillä kaavoituksilla varaudutaan yli 300 metristen jopa 10 megawatin voimaloiden rakentamiseen, vaikka sellaisten voimaloiden todellisista meluvaikutuksista ei ole olemassa mittauksiin perustuvaa tietoa, koska sellaisia voimaloita ei vielä edes olemassakaan. Varovaisuuden periaatetta ei kuitenkaan läheskään aina noudateta tuulivoimaloiden sijoittamisessa. Sen takia olisi äärimmäisen tärkeää, että kunta ainakin varmistaisi kaavoituksessa ja lupamenettelyssä hyväksymiensä melumallinnusten totuudenmukaisuuden voimaloiden käyttöönoton jälkeen toteutettavilla luotettavilla melumittauksilla. Mutta sillä tavalla ei valitettavasti juuri koskaan tehdä. Vaikka nykyisin toiminnassa olevat tuulivoimalat on huomattavasti pienempiä kuin ne tuulivoimalat, joita nykyisissä kaavoituksissa suunnitellaan, niin siitä huolimatta meluhaitat on jo tosiasia hyvin monilla tuulivoimapaikkakunnilla. Mä olen tähän listannut sellaisia paikkakuntia, joita meihin on oltu yhteydessä meluhaittojen vuoksi. En nyt rupea näitä paikkakuntia tässä ääneen luettelemaan, mutta aika montahan niitä tuossa on yli 40 kappaletta. Vaikka varmastikaan meidänkään yhdistyksellä ei ole tieto kaikista niistä paikkakunnista, joilla melusta kärsitään. On myös lanseerattu käsite tuulivoimapakolaisuus. Suomessa on jo paljon sellaisia ihmisiä ja perheitä, jotka on joutuneet jättämään kotinsa tuulivoimasta aiheutuvien haittojen vuoksi. Mutta varmasti on vielä enemmän niitä, jotka muuttaisi pois, jos se olisi suinkin taloudellisesti mahdollista. Meillä on kyllä Suomessa tuulivoimalle säädetyt melurajat, mutta niiden noudattamista ei käytännössä voimaloiden toiminnan aikana valvota, koska tuulivoima on yleisen ympäristölupasääntelyn ulkopuolella. Tapauskohtainen ympäristölupa olisi täysin mahdollinen, mutta kokemusten mukaan kunnat on hyvin vastahakoisia selvittämään ympäristöluvan tarvetta osana hankkeen suunnittelua ja vielä vastahakoisempia kehottamaan tuulivoimayhtiöitä hakemaan hankkeelle ympäristöluvan ennen voimaloiden käyttöönottoa, vaikka asukkaat usein sitä kunnissa ehdottaa. Toiminnan käynnistymisen jälkeen ympäristöluvan voimaan saaminen on nykylainsäädännöllä äärimmäisen vaikeaa. Se vie käytännössä vähintään 10 vuotta, eikä kaikissa tapauksissa onnistu ollenkaan. Ja vaikka haittoja toiminnan käynnistyttyä ilmenisi, niin ilman ympäristölupaa viranomaisilla ei ole keinoja niiden poistamiseen. Vakiintuneen oikeuskäytännön mukaan tuulivoimaloiden meluhaittoihin voidaan puuttua ainoastaan ympäristölupamääräyksillä.
Sen takia asukkaiden ainoaksi keinoksi jää vastustaa hankkeiden toteutumista niiden suunnitteluvaiheessa, koska jälkeenpäin sitten kun voimalat on jo rakennettu, niin haitoille ei voida käytännössä mitään. No, aika suurella osalla suomalaisista suuri osa varallisuudesta on kiinni asunnoissa ja sen takia tavallista ihmistä kiinnostaa se, että mitä tuulivoimaloiden läheisyys vaikuttaa kiinteistöjen arvoon. Suomessahan tätä asiaa ei ole juurikaan vielä tutkittu, mutta Ruotsissa ja Norjassa on tehty useampikin erittäin laaja tätä asiaa selvittävä tutkimus, jossa käytiin läpi 10 000 kiinteistökauppoja. Ja nämä tutkimukset osoitti yhtäpitävästi sen, että tuulivoimaloiden läheisyydellä on merkittävä laskeva vaikutus kiinteistöjen arvoon. Ja se vaikutus ulottuu sinne 6-8 kilometrin etäisyydelle saakka. Suurinta arvon alenema on tietenkin aivan voimaloiden lähialueella siinä 2 kilometrin etäisyydellä. Ja silloin arvon alenema voi olla 25% tai enemmän. Mutta täytyy muistaa, että kun näissä tutkimuksissa tarkasteltiin ainoastaan toteutuneita kiinteistökauppoja, niin mukana ei ole ollenkaan ne kiinteistöt, jotka ei mene ollenkaan kaupaksi. Jos niiden vaikutus olisi mukana noissa luvuissa, niin noin prosenttiarvot olisi varmasti hyvinkin paljon suurempia. No, Suomessakin Suomen tuulivoimayhdistys tai nykyinen Suomen uusiutuvat on selvittänyt tätä asiaa muutama vuosi sitten tilaamallaan selvityksellä, jossa analysoitiin hieman yli 1100 kiinteistökauppaa 7 paikkakunnalla. Tämän johtopäätöksen selvityksenä esitettiin, että tuulivoimaloiden läheisyydellä ei olisi vaikutusta kiinteistöjen arvoon. No, tähän on koonnut sitten meille eri puolilta Suomeen kantautuneita asukkaiden kokemuksia viranomaisten toiminnasta tuulivoimapäätöksissä. Hyvin osin asukkaat kokee, että tuulivoimasuunnitelmat valmistellaan mahdollisimman pitkälle pienessä piirissä. Ja siinä vaiheessa, kun hanke tulee julkiseksi, niin asioista on jo monesti hyvinkin pitkälle keskusteltu kunnan ja tuulivoimayhtiön edustajien kesken. Usein asukkaat kertoo, että tietoa pantataan, kerrotaan vain se, mikä on pakko kertoa, ja asiakirjoja saattaa olla vaikeaa saada kunnista. Päätösprosesseihin sisältyy kaikenlaisia muusta päätöksenteosta poikkeavia käänteitä ja hyvän hallintotavan vastaista menettelyä, jonka tarkoituksena on varmistaa hankkeiden läpimeno. Asukaskyselyiden tuloksia ja adresseja ja muuta sellaisia ei noterata päätöksissä. Kirjalliset mielipiteet menee tuulivoimayhtiöiden konsulteille vastattavaksi ja usein epäillään, että päättäjät ei niitä edes lue itse. Päätöksenteon pohjana tuleva tieto tulee pääasiassa hankkeen suunnittelijoiden ja hallintolaissa säädetty päätöksentekijän oma selvittämisvelvollisuus jää toteutumatta. Tulisi kuitenkin muistaa, että kun selvitykset laaditaan tuulivoimayhtiön toimesta, niin niiden perimmäisenä tarkoituksena on osoittaa päätöksentekijälle, että suunniteltava hanke on toteuttamiskelpoinen. Olisi päätöksentekijöiden asia ottaa selvää niistä seikoista, jotka puhuu hankkeen toteuttamista vastaan. Kaikista näistä edellä kerrotuista syistä syntyy niitä tilanteita, joita nimitetään joskus ympäristökonflikteiksi. Tämänkin tilaisuuden järjestämisen yhteydessä syntynyt tilanne on oikeastaan aika hyvä käytännön esimerkki siitä, miten konflikteja syntyy. Tässäkin toteutuu monia niitä konfliktin syntymiseen tarvittavia aineistoja, jotka on konfliktien lähtökohtana. Asukkaiden toiveiden jääminen kuulematta, osapuolten voimasuhteiden epätasapaino, asukkaiden näkökulman esille tuon rajoittaminen, puutteet tiedottamisessa ja niin edelleen. Tällä kertaa päädyttiin kompromissiin, mutta niin ei välttämättä aina tuulivoiman kohdalla käy. Tässä oli tämä minun avaukseni tällä kertaa, mutta lopuksi minua pyydettiin näyttämään tällainen kuva, joka esittää maakuntakaavaehdotukseen Kangasniemelle ja naapurikuntaan tai naapurikaupunkiin ehdotettuja alueita. Ja tuo kuva kyllä kertoo hyvin sen, että miten paljon tässä Kangasniemellä näiden suunniteltujen alueiden ympärillä on asutusta. 2 kilometrin säteellä yli 400 kiinteistöä. Ja maakuntakaavaehdotuksen tulette mielipiteiden suuri määrä, niin kyllä viittaa myöskin siihen, että
näillä suunnitelluilla tuulivoima-alueilla ei oikein olisi täällä Kangasniemellä sosiaalista hyväksyntää. Kiitos.